Kiitoksia erittäin hyvistä kommenteista aikaisempiin videoihin. Niistä on ollut merkittävästi apua. Tätä käyntiongelmaa nyt on tullut tuossa viime yö pähkeilty ja sitä nyt sitten lähdetään taas kerran purkamaan tuota paluulinjaa siellä. Se vika täytyy piillä. Mun mielestä ongelma nyt tiivistyy tähän kuvassa näkyvään alueeseen. Eli paluulinja ei toimi. Jos tuo vuotaa tuolla polttoainetta jostain välistä, niin moottori käy. Mutta jos polttoainevuotoja ei ole, moottori sammuu, kun paine nousee ja paluupuolen liikaa. Sitten, että liittyykö hehkun säiliö tähän, on ollut kommenteissa paljon. Se ei voi olla syynä, koska polttoaine ei missään vaiheessa kierrä sen paluusäiliön kautta. Tämä toimii niin kuin T-haara, eli täältä tulee paluuhaara, paluulinja, ja tästä lähti linja hehkun säiliölle, mistä lähti toinen putki hehkulle. Missään vaiheessa sitten säiliöltä ei tullut paluulinjaa tähän suodattimelle. Suodattimen tulee polttoainetankilta linja, lähtee pumpulle, siis syöttöpumpulle, ja tulee syöttöpumpulta linja takaisin, sekä sitten paluulinja tossa. Nyt mä otan tästä nää putket pois, panioliittimen auki, ja sitten tämä alimmainen kikkari nyt selvityksen mukaan ei olekaan takaiskuventtiili, vaan ylivirtausventtiili, jonka tarkoitus on pitää paine 1,5 kilossa. Ja mä veikkaan, että se ylivirtausventtiili on tämä vian aiheuttaja. Eli tämä on ihan tavallinen panioliitin, missä on 2 haaraa. Toisesta tulee ainetta, toisesta lähtee se hehkulinja ja tosta menee takaisin suodattimella. Tässä pultissa on se hyvin hentoinen reike. Lähdes nyt tiivistä siitä pois. No, ihan panioliitin, ei mitään ihmeellistä. Sitten paniopultti, siellä on reike. Hyvin pikkainen. Ihmettelen, miten se noin pieni on. Ja sit se, mitä mä ihmettelen, niin tää helisee, kun sitä heiluttaa. Tuolla pitäisi olla kuula ja toi noin niin jousi. Ja mä epäilen, että siellä on pelkkä kuula jäljellä. Täytyy ihmetellä sitä vielä lisää. Meinasin nyt, että katsotaan nyt, mitä toi on syönyt. En sitä auki saanut, mutta porakoneella otin sen verran, että sieltä tuli kuula ulos. Mitä jousta sieltä ei löytynyt, mikä siellä pitäisi olla. Eli se on hajonnut jo aikaisempaa. Nyt tässä ei ole sitten mitään, mikä rajoittaisi. Mä putsaan tämän hyvin ja lyödään kassa ja katsotaan, jos se vastapaine riittäisi, mikä se pikku paniopultti tekee. Tämmöisen uuden mä varmaan sain tarvittaessani Akaasta. Kattelin verkkosivuilta, sieltä löytyy semmonen, mutta tähän hättään, niin mä veikkaisin, että tää on ainoa ratkaisu. Nyt siellä on tosiaan niin rikottuna se ylivirtausventtiili. Katsotaan, toimiiks tää nyt. Polttoainevuotoja vielä toimii.
Siinä oli kauhean pieni jyvi. Täällä on kyllä lentänyt yli. Mutta aika puhtaassa näyttää puiva. Vähän renkaat likastu. Päiste oli vähän märkä. Mutta tämä kasvimaa tuli tässä nyt puitu. Nyt tuleekin sitten muutaman päivän tauko mulla tähän hommaan, koska mä en joudu lähtemään pitkäksi viikonlopuksi muihin hommiin. Hämeenlinnan suuntaan täytyy hiipiä. Lämmin kiitos kaikille, ketkä kommentoi näihin puimurin korjausvideoihin, annoitte hyviä vinkkejä ja kannustitte. Olen erittäin kiitollinen teille tästä tuesta. Toivottavasti toi nyt pelaa. Loppujen lopuksi ongelma ratkesi sillä, että poras pari milliä sitten mokoman ylivirtausventtiilistä, niin nyt toi toimii ihan hyvin. Mut semmoista. Kiitoksia tässä kohtaa. Tilakkahan kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt, ja videostakin voi tykätä. Kiitoksia, moi!